Mikä on Suomen paras olut kilpailu? Suomen paras olut kilpailu on 8 vuotta sitten aloitettu kilpailu, jossa aikanaan ruvettiin miettimään, että miten suomalaisen oluen niin kuin statusta pystyttäisiin tässä maassa nostamaan. Ja sen jälkeen saatiin rakennettua yhteistyö Panimoliiton ja Pienpanimoliiton kesken ja perustettiin Suomalainen Olut ry, joka on riippumaton rekisteröity yhdistys, jonka tärkein tehtävä on edistää suomalaista olutkulttuuria. Ja tällä hetkellä tämän yhdistyksen ainoa tehtävä on pyörittää tätä Suomen paras olutkilpailua. Ja onko mukana ovat vielä Panimoliitto ja Pienpanimoliitto? No, tämän pyörittämisen vastuu on tällä hetkellä Pienpanimoliitolla. Panimoliitto toki on yhdistyksen jäsen edelleenkin ja esimerkiksi tämänvuotisessa kilpailussa kaikki teolliset 3 suurta panimoa ovat mukana kilpailemassa. Aivan. Montako panimoa on ilmoittautunut ja monta olutta tänä vuonna? No, tänä vuonna on ilmoittautuneita panimoita 40, mikä on tietenkin ennätys tähän mennessä, ja oluita on 245 ilmoitettua, joka myös on alansa ennätys. 9 kilpailuluokassa kilpaillaan ja etsitään sitä Suomen parasta olutta. Ja tuomareita on Suomesta, onko ulkomailtakin jopa? On, meillä on sekä alkukilpailussa että loppukilpailussa ulkolaisia tuomareita. Loppukilpailutuomarit itse asiassa pääsääntöisesti onkin ulkolaisia, josta me saadaan niin kuin tämmöinen laajempi näkemys siitä, että mitä olut maailmalla on. Ja meillä on 7 eri tuomaria, jotka on lähinnä oluttuomaroinnin puoliammattilaisia vähintään. Ja missä nämä kilpailun tulokset julkistetaan ja koska? Täällä Sopissa vai? No siis täällä Sopissa huomenna iltapäivällä julkistetaan jokaisen sarjan 3 parasta olutta. Mutta sen jälkeen viimeinen osuus tuomitaan siten, että tulokset julkaistaan suurella olutristelyllä, joka on 10. päivä syyskuuta Viking Graceillä. Sinne on sitten koko olutkansa tervetullut kuulemaan, että mikä on tämän vuoden Suomen paras olut. Eli nyt kaikki olutpostilaiset ja olutkansa Viking Graceillä sitten syksynä viimeistään, eikö näin? Kyllä, näin. Homma etenee. Kiitos. Kiitos. Okei. Okay.